Suomi, tuo jääkiekon ja samalla vapaan lehdistön luvattu maa. Pienilukuinen Suomen kansa on ollut urheilumaailmaltaan jääkiekkopainotteinen jo toista kymmentä vuotta, johtuen esimerkiksi siitä, että me menestymme siinä paremmin suhteessa muihin joukkuelajeihin, joilla on jonkinlainen merkitys urheilumaailman keskeisimmissä tapahtumissa, kuten olympialaisissa. Lisäksi jääkiekko on sisältänyt lajissaan maailman ehdotonta kärkeä olevia suomalaisia urheilijoita, jotka kansalaiset ovat voineet ottaa ihan noin niin kohteikseen. Tämä lukumäärä on kuitenkin yhden käden sormilla laskettavissa, ja esimerkiksi se on vain murto-osa vastaavasta suhteutettuna esim. Perinteisiin hiihtolajeihin, mutta lisäksi on tavallista hurrata paikallisen joukkueen puolesta, ja tietysti keväällä koko kansakunnan kaapin päällä pelattavissa MM-kisoissa. Terveen nationalismin nimissä seurataan silmä kovana urheiden suomalaisten mittelyä muiden maiden kansalaisista koottuja joukkueita vastaan. Suomalaisten pelaajien tehtävänä ei ole vain voittaa, vaan tuhota vastustajansa virheettömällä suorituksella täydellisesti. Mihin sitä voikaan olla tyytyväinen? Onhan meillä jo peräti 2 voittoa kyseisestä vuosittaisesta turnauksesta, johon Suomi on osallistunut jo 40-luvulta lähtien aina, kun se on järjestetty. Ja näin sivulauseessa turnauksen todellisen tason määrittely jätetään nyt johonkin toiseen videoon, jotenka tästä saavummekin videon pääaiheeseen. Eli silloin, kun maajoukkuejutut tai kotimaamme liigan asiat eivät ole ajankohtaisia, niin tietysti media etsii suomalaisten urotekoja silloin jostain muualta maailmasta. Suomalaisia lätkäpelaajia on ulkomailla satoja ja parhaimmat ja näin ollen median kannalta selkeästi kiinnostavimmat pelaajat löytyvät Pohjois-Amerikan NHL:stä. Uutisia tuon liigan tapahtumista on nähtävillä monissa paikoissa ja medioissa, mutta aiheen seurannan suhteen perinteisin ja helpoimmin taltioitava tätä videokin ajatellen keino juttujen säilymiseen on televisiosta lähtöisin oleva teksti-TV. Siitä on se mobiilisovellus, millä voi ottaa screenshotteja puhelimella aika säädettävä helposti, mutta siis teksti-TV on televisiokanavien tarjoama lisäpalvelu, josta voi lukea esimerkiksi uutisia ja ohjelmatietoja. Alun perin teksti-TVn ensisijaisena kohdeyleisönä olivat Suomen 100 000 kuulovammaiset, kun Yleisradio aloitti teksti-TVn lähettämisen televisiovastaanottimissa vuonna 1981. MTV aloitti oman mainoksia sisältävän teksti-TVnsä vuonna 1993, ja nämä 2 ovat nykyään ainoat tekstikanavat Suomessa. Nykypäivää teksti-TV on jo hieman vanhakantainen keino, pakkohan se on myöntää, mutta selitän hetken kuluttua sen merkityksestä aiheeseen enemmän. Jotenkas, ennen internetin aikakautta teksti-TV oli nopein keino tarkistaa uutiset suoraan kotisohvalta. Sinne myös viime yön urheilutulokset päivittyvät aamuisin nopeasti. Teksti-TV-käyttö sopi aikanaan varsinkin Pohjois-Amerikan National Hockey League, eli yleisesti maailman parhaana jääkiekkoliigana pidetyn NHL:n päivittäisten pelitulosten esittämiseen, koska niin kaukaa oli 80-luvulla vaikea saada nopeasti videomateriaalia. Teksti-TV:ssä tulikin suomalaisille lätkäfaneille aamuinen rutiini, jolla ihmeteltiin aikoinaan 80-luvulla Jari Kurrin mahtitekoja Edmonton Oilersin dynastian yhtenä johtohahmona. Kuvassa Kurri tekee vuonna 1987 liigan mestaruuteen johtaneen voittomaalin. Vuonna 1992 suomalaiset saivat uuden supertähden valtameren takaa, kun Teemu Selänne aloitti toista vuosikymmentä kestäneen NHL-uransa. Selänne rikkoi ennätyksiä ja oli liigan paras maalintekijä urallaan 3 kaudella. 2000-luvun puolivälistä alkaa useat suomalaiset maalivahdit nousevat maailman ehdottomaan eliittiin pelipaikallaan. Teksti-TV-uutiset suomalaisten urotöistä maailman parhaassa lätkäliigassa saivat ja saavat yhä teksti-TVn keskimääräisen jääkiekkosivujen lukijan ei vain tietoiseksi siitä, mitä on tapahtunut, vaan tuntemaan myös tyydytyksen tunnetta siitä, että suomalaiset ovat yhä loistavia tässä meidän ylväässä lajissamme. Myöskin uutiset voivat kohdistua siihen, kun joillain suomalaisilla menee huonosti, niin kuin Tuukka Raskela tässä vuosien takaa
mutta niillä jutuilla on ymmärrettävistä nationalistisista seikoista ihan erilainen uutiskynnys, kun asia koskee sitten taas ei-suomalaisia. Lisäksi näen esimerkkeinä, että suomalainen saattaa loukkaantua esim. Taklaustilanteessa, jolloin artikkelissa sitten, mitä kirjoitetaan jälkikäteen, niin tietysti löytyy taklaajan nimi ja näin Suomen kansalta lankeaa hänen niskaansa kaikki kollektiivinen viha, mitä annettavissa mahdollisesti on. Suomalaiset urheilutoimittajat ovat vuosien varrella oppineet suodattamaan taitavasti eniten suomalaiseen penkkiurheilijaan vaikuttavat jutut esiin sieltä kokonaiskuvasta, ja lopputuloksena on syntynyt suomalaiskeskeinen mediatarjonta, joka esittää asiat yksipuolisesti sinivalkoisten lasien suodattamina. Varsinkin jääkiekkoa suorastaan lypsetään mediassa jatkuvasti niin paljon kuin mahdollista. Painotan tässä nyt sitä, että tässähän ei ole mitään uutta tietoa asian suhteen. Hei, tää on tietysti yleinen totuus, ei sitä käy kieltäminen lainkaan. Suomen kansa haluaa kuulla juttuja suomalaisista urheilijoista, ja tämän videon ja mediaseurantatyön tapauksessa suomalaisten NHL-pelaajien suorituksista. Sekä tietysti satunnaisesti uutiskynnyksen ylittävistä muista NHL-uutisista. Ei siinä mitään väärää ole, ja tietysti suomalaisuudesta pitää olla ylpeä, mutta missä menee raja haitallisen nationalismin kanssa? Eihän se vielä näissä jutuissa tule vastaan, ei tietenkään. Kuitenkin tämä oli mediaseurantatyön aihe, eli havainnollistaa suomalaisen urheilumedian yksipuolisuutta ja valikoivuutta. Olen rajannut alueen omalle erikoisosaamisalueelleni, eli NHL-jääkiekkoon. Yksinkertaistettuna siis menetelmistäni tämän videon suhteen. Nappasin talteen sellaiset parisataa juttua teksti-tvstä kuukauden ajan päivämäärän välillä, joka alkaa 8. lokakuuta päättyen 6. marraskuuta. Kyseessä on käytännössä siis ensimmäinen kuukausi NHL-runkosarjasta. Etenemme kronologisesti ainakin nopeasti näyttäen, no, melkein kaikki talteen ottaminen uutiset. Niitä on kyllä niin paljon, varsinkin siinä loppupäässä, kun ei tule enää mitään uutta havainnollistettavaa. Niin... Ja sitten tämä pientä osaa sitten myöskin näytetään näitä videoklippejä siitä. Tai sitten on toki muitakin lähteitä täällä. Jutut on kirjoitettu nimettömästi, niin kuin aina teksti-tvssä, mutta yleensä ne samat henkilöt kirjoittaa myös Yle ja MTV-verkkosivuilla juttuja, joten jos nimiä haetaan, niin ne löytyy sieltä. Joskus jutut saattaa olla kopioita toisistaan sekä verkkosivulla että teksti-tvssä, sitten tulee havainnollistus myöhemmin myöskin, mutta tämä teksti-tvn taltiointi ystävällisempi ulkoasu, mitä tarkoitin, niin täältä on helppo ottaa näitä juttuja talteen toisin kuin sitten taas nettisivuilta, niin oli työn kannalta kyllä paljon otollisempi tehdä se näin. Ja tässä tulee myös vertailtua MTVn ja Ylen teksti-tvn eroja keskenään. Perustiedot näistä teksti-tvstä ensin, että Ylen teksti-tvn NHL-sivut on pelituloksille 235, artikkeleille 236, kokonaistilastoille 255-256. MTVn NHL-sivut on järjestetty hyvin eri tavalla, siellä kaikki pääotsikot ovat helpommin nähtävillä sivulla 240, tulokset ovat suomalaisille sivulla 241 ja Ylen malliin sivulla 541. Artikkelit on ripoteltu erikseen sivulle 243-249, niin siinä kaikki tarvittava, joten aloitetaan näiden juttujen massa-analyysi. Elikkä... Vaikka tämä varsinainen seuranta alkoi 8. lokakuuta, niin mä olin jo kattonut vähän juttuja ennen NHL-kauden alkua. Ja nyt tässä heti alkuun on hyvä havainnollistaa karu todellisuus suomalaisten NHL-pelaajien määrästä, joka kauden alkaessa oli 27. Niin hirvittävältä, kun se varsinkin pienen nationalismin liekin sisällään tuntevaa kirpaiseekin, niin ruotsalaisiakin on yli tuplaten sen verran. NHL-kauden alku, 8. lokakuuta. Siinä on ihan perus Ylen sivu 100, pääsivu. Elikkä heti huomataan, että Ylellä on varattu semmonen aika lailla kiintiö paikka urheilulle heti siinä pääsivulla. Ja tosta näkyy heti se NHL-sivu 235, jossa kerrotaan, että Donskoilla loistava NHL-debyytti. Tämä on ensimmäinen etappi. Yleensä kuitenkin kyseisen päivän kertaus alkaa tämmöisellä ihan nopealla tilastosivulla ihan vaan huomatakseen, että päivä vaihtuu. Ja näissä uutisissahan on erittäin loistava asia se, että sieltä näkee aina päivämäärän ja jopa sekunnilleen kellonajan oikeasta yläkulmasta, niin ei tarvii sitten miettiä yhtään, että mistä tää on milloinkin otettu. MTVn
erittäin mainoksia täynnä oleva. Se oikeastaan kattaa puolet tuosta ruudusta, mutta mä en tuu yhtään puuttuu niiden mainosten sisältöön tässä kuitenkaan. Niin täällä on vähän eri lailla järjestetty nää. MTVllä on 2-3 uutisjuttua. Urheilujutut voi mennä ihan 1-2 jopa. Tossa on heti 2 NHL-juttua heti pääsivulla aamulla. Teräväinen heti maalinmakuun 245. Ja sit MTVllä on tietysti tuo viihdesivu tuossa alempana pienemmällä fontilla. Jotenka kummallakin oli siis pääsivun otsikossaan tää Jonas Donskoin NHL-debyytti, jossa siis Donskoilla upea debyytti, maali ja +3 plusmiinusmerkintä. Mä nyt en näitä plusmiinuksia avaa, koska no, useimmat saattaa tietää, että miten vaillinainen tilasto se nykypäivän standardilla on, mutta ei siitä se enempää. Viime kauden SM-liigatähti Jonas Donskoi onnistui maalinteossa heti NHL-debyytissään. Ja ykkösketjun laidassa kuulostaa hyvältä. Voitto 5-1 numeroin. Ja vasta uutisen loppupuolella kerrotaan sitten, että miten tää tapahtui. Meni sisään maalin kulmalle nousseen suomalaisen ahterin kautta. Tästä voidaan aina puhua tästä taitopelistä, mutta katsotaan nyt ihmeessä se maali. Donskoin osuma syntyi, kun Pavelskin veto meni sisään maalin kulmalle nousseen suomalaisen ahterin kautta. Siis tää on jotenkin niin tyypillistä. Heti tähän alkuun. Heti ensimmäisenä pitää kyseenalaistaa se, että kuinka suhteellisia nämä korostussanat on täällä upean debyytin suhteen. Että mitä se oikein meinaa sitten Donskoin tasolla, sitä me ei tiedetä, tässä ei ole haastattelua. Tai mikä se sitten oli ylipäätään sen pelin kannalta. NHL valitsee jokaisen ottelun päätyttyä sen NS3 tähteä. Se on hyvin viihdearvonnallinen seikka siinä koko pelin tuoksinassa, mutta silti se kuvastaa jotain että ketkä siinä pelissä oikeasti onnistu. Ja kun se tulee suoraan NHL:n taholta, niin siinä ei ole mitään puolueellista. Tuossa kyseisessä ottelussa Donskoi ei siihen 3 tähteen tullut valittua. Ja sitten kun katsotaan yksityiskohtaisempia peliaikatilastoja, niin sieltä huomaa mitä mä oon ympyröinyt. Donskoilla oli toisiksi pienin peliaika sen koko joukkueesta siinä pelissä, 9.46. Ainoa sitä huonompi peliaika oli tämmöisellä vähän tappelijatyyppisellä Mike Brownilla, joka ei siitä se enempää, mutta siis kuitenkin, kuin moni esimerkiksi luki ton artikkelin loppuun saakka, kuin moni mahdollisesti näki sen maalin. Mä muistan, kun mä urheilu-uutisia katoin tollon 8. lokakuuta iltana, kun Yleltä tuli ne, ja sitten siellä oli vielä sen lisäksi se, että esitelty esimerkiksi Donskoin loistavaa maskipelaamista maalin edessä tässä yhdessä maalissa Burnsin viimavedosta, tai siinä kun näytettiin, että Donskoi oli mukana 2-1 ylivoimahyökkäyksessä, joka johti Tortonin maaliin. Ja näin ollen voi olla hyvin varma siitä, että jokaisella on ihan oma käsityksensä siitä, että mitä meinataan sanalla upea. Mut sit tietysti voi ottaa esille sen, että oli monia muitakin pelaajia ihan tossa kauden alussa, jotka teki uran ensimmäisen maalinsa, tai jopa siinä ensimmäisessä pelissä, kuten Jack Eichel, ja sitten tässä Max Domi esimerkiksi. Tässä kun heti MTVn tekstisivulla mainittiin tästä Teuvo Teräväisestä heti maalin maussa. Näitäkin jääkiekkotermejä tullaan tässä käymään läpi. Mutta tästä voi ihan hyvin ottaa myöskin oman klippinsä. Siitä niin. Laukaus suoraan syötöstä keskustassa. Ja paljonko tästä loppujen lopuksi puhuttiin suhteessa Donskoihin? Hyvin vähän. Että mikä johti siihen, että Donskoi sai näin hyvän kohtelun medialta? Oliko se, että se oli eka peli? Vai pystytäänkö löytämään yhteys tähän suoraan viime kevään MM-kisoista, jossa Donskoi pelasi, teki itsensä tunnetuksi Suomen kansalle? Teräväinen ei ole MM-kisoissa pelannut. Ja suomalainen lätkäpelaaja voi pelata missä tahansa muualla kuin MM-kisoissa hällä väliä sen turnauksen tasosta. Mutta siellä pelaavat yllättäen nousevat kansan yleiseen tietoisuuteen paljon helpommin kuin semmoset, jotka eivät ole. Siinä oikeastaan tämän urheilumedian yleissääntö.
suomalaisia suositaan ja toisia suomalaisia suositaan enemmän kuin muita. 9. lokakuuta. Tuolla näkyy nyt, että mitä se meinaa, kun siinä lukee, että valitaan tähdistöön. 3., 2., 1. tähti siellä. Kaikkea löytyy täältä kierrokselta. Tää oli viikonlopun pelikierros, niin täältä löytyy aikas paljonkin näitä pelaajia. MTVn tekstisivuilla onkin sitten huutomerkki siellä perässä. Näitä näkee hyvin harvoin, eli tämä nyt olisi sitten tarkoittamassa sitä, että tässä on kyseessä todellinen onnistuminen. Antti Niemelle 0 ja 0+2. Ja tässä myöskin nyt tulee aika lailla se, että miten paljon nämä tekstitv-kirjoittajat joutuu aina tiivistämään näitä otsikoita, koska käytössä on hyvin rajallinen määrä merkkejä. Sen lisäksi on taas toinenkin NHL:n Granlund syötti 2, Koivu 1. Elikkä näistä tehoista ylipäätään on yleensä eniten puhetta sieltä. Niistä on helppo tehdä juttuja. Sieltä löytyy tilastoista pisteitä, niin nehän läntetään sitten uutiseen. Kuvaillaan jotain päälle, jos on siihen tarvetta. Jotenka näin, kun kautta on ollut pari päivää takana, niin MTV tekee jo aika uhkarohkean ilmoituksen, että seura teki kesällä viisaan hankinnan ostaessaan Antti Niemen. Kautta on tuossa vaiheessa aika paljon jäljellä. Lätkäfraaseja. Ohittamaton. Eli ei päästänyt maaleja. Ja täällä yleisesti maalivahdithan, niin jos ne saa syöttöpisteitä, tuossa puhutaan just tuossa, miten ne tuli, että aika mitättömistä suorituksista sen kiekon kanssa. Loppujen lopuksi Niemi teki vaan sitä hommaa, eli pysäytti niitä. Niemelle ei riittänyt kaikkien kiekkojen pysäyttäminen, vaan hän oli mukana myös maalitilastoissa. Ja sitten siellä on merkintä taas jälleen kerran uudesta tulokkaasta. NHL-debyyttiä on pelannut Matias Janmark, iski 1-0 maaliin, eli ruotsalainen NHL-debyytissään. Ei ansaitse omaa uutistaan, mutta kuitenkin. Ylellä ilmoitettiin, että ensimmäinen NHL-peli Niemellä oli todella upea. Niemi valittiin ansaitusti ottelun parhaaksi pelaajaksi. Ja vasta siellä loppupäässä kerrotaan, että ketkä tekivät ne maalit. Tämän jälkeen, kun hetken aikaa sitten kaiveltiin tilastoja, niin löydettiin semmoinen fakta, että Niemen superilta oli kuulemma historiallinen. Ja tästä tullaan siihen, että MTV-tekstisivut on jostain syystä paljon herkempiä tekemään juttuja näistä jostain tilastollisista löydöistä niin sanotusti. Elikkä siellä saattaa olla jotain aivan triviaalifaktaa kaivettu jostain tilastojen kätköistä, kuten tässä esimerkiksi, että Niemi on ensimmäinen maalivahti NHL-historiassa, joka merkkauttaa yhdessä pelissä sekä 0 että 2 syöttöä. Kaikella tiedolla, mitä vain voidaan löytää, sitä pyritään hyödyntämään, kunhan se liittyy suomalaisiin. Seuraavaksi toimittaja on ilmaissut Lehterän ratkaisseen nätillä syötöllä. Jori Lehterä oli ratkaisuosassa. Syötti voittomaalin kauniilla suorituksella. Okei. Nähtiin suomalaisen huippuhetki. Antoi jäätävän upean passin. Ylisanoja kerrakseen. Mulla tosin on tästä ihan videokin. Jotenka otetaas ihan semmonen synkronointi tässä vaiheessa. Elikkä tässä tulee mainituksi se, että mikä videon mittaan tulee toistumaan aika paljon. Videomateriaali saattaa siis olla synkronoituna uutisen kanssa, jolloin tarkoituksena on verrata oikeasti tapahtunutta tekstiin. Urheiluutisten raportoinnissa on tärkeää käyttääkin laajaa sanavarastoa, että tulee varmasti selväksi, mitä tapahtui. Mutta kun kerta toimittajat tekevät näitä juttuja joka päivä, niin on ymmärrettävää, että he yrittävät muotoilla tekstinsä aina erilaisella tavalla, joskus luoden tarkoittamatonta ristiriitaa. Yleensä kuitenkin on olemassa tietyt ilmaisutavat, joita vain kierrätetään uudestaan ja uudestaan näissä jutuissa. Sitä kutsutaan yleisesti lätkäjargoniksi. Joten tästä näin. Ottelun 3. erä lähestyi puoliväliin ja nähtiin vajaat 14 minuuttia pelanneen suomalaisen huippuhetki. Hän pääsi kiekkoon käsiksi maalin edustalla ja antoi selkänsä takaa Robbie Fabrille jäätävän upean passin. Uransa ensimmäistä NHL-ottelua pelanneen Fabrin kädet eivät tärisseet, vaan hän niittasi ensimmäisellä NHL-maalillaan plussille voiton. Elikkä jälleen ensimmäinen NHL-maalin tekijä, Robbie Fabri. Ja kuten tässä nyt sitten näitä ylisanoja kerrottiin Lehterästä, niin miten voitte ymmärtää tuon? Uransa ensimmäistä NHL-ottelua pelanneen Fabrin kädet eivät tärisseet.
johtokysymys, miksi ne olisivat tärisseet. Koska hän on tulokas? Vai koska toimittaja halusi antaa pienen vastakkainasettelun Lehterän ja Fabriin välille? Ylellä taasen Pekka Rinne sai kehuja. Jotenka seuraava muoto, mitä toimittajat näissä jutuissa käyttävät hyvinkin paljon perusteluina, elikkä toisten pelaajien, valmentajien tai asiantuntijoiden sitaatit pelaajien suorituksesta. Yleisesti otsikossa Pekka Rinne sai kehuja. Ja täällä on Predators-puolustaja Seth Jones kiitellyt Rinnettä. Ja näitä maalivahtien kehuja niin tulee olemaan aika paljonkin. Mä selitän tän kohta, kun tulee enemmänkin juttua tästä, mutta näihin siis totutaan ja niitä ei ihan kauheasti katota loppujen lopuksi, koska näitä on aika paljon. Kolmosella, Vilppula taidon ja sisun yhdistelmä. Tässä on kuvailuosio, joka voi olla joskus silloin tällöin hyvinkin vaikea ajatella sen kentän tapahtumiin suhteutettuna. Jos tästä ei nyt näytä kuvaa, niin miten ajattelis ton tapahtuneen? Vilppulalla ei ollut edes mailaa, mutta hän puski omassa päädyssä laidan vieressä väkisin kiekkoa eteenpäin. Hän näytti palloiluosaamistaan laittamalla rohkean syötön luistimella oman jalkansa takaa keskelle. Teksti otsikoitu Vilppula taidon ja sisun yhdistelmä. Ja jälleen todellinen ottelun ratkaisu viimeisessä kappaleessa. Tästä kun vielä näkee tämän kolmosen sivun 240, missä siis on kaikki otsikot kerralla nähtävillä, niin täällä on myös lisää suomalaisdebytantteja. Joonas Kemppainen ja Mikko Rantanen. Ne on semmoisia juttuja, että aina kun uusi suomalainen pääsee pelaamaan NHL:ssä, niin se on aina varmasti juttu seuraavana aamuna. Ensikertalaiset päätyy otsikoihin poikkeuksetta. 10. päivä jäi välistä, 11. lokakuuta. Kolmosella. Pulkkisella superilta, 2 maalia. Jussi Jokinen mukana maalikarkeloissa. Rinne jälleen. Sekä Vilppula syötti tärkeän maalin. Tässä tulee niin kuin heti seuraavassa matsissa jälleen Vilppulasta tämmöistä vähän jänskää kuvailua. Otsikossa Vilppula syötti tärkeän maalin. Jälleen haetaan sitä, että suomalainen teki jotain tärkeää. Ja jälleen pitää lukea artikkeli loppuun saakka, että tajuaa sen, että miten tärkeä se oikeasti sitten olikaan. Ottelu päättyi siis 4-1 Vilppulan joukkueen voittoon. Ja tossa kerrotaan, että maalinteko alkoi toisessa erässä, kun Eric Kondra sivalsi ohi Sabres vastit. Ja tosta puuttuu vähän sanoja, sit pitäisi olla sivalsi kiekon ohi. Vilppula voitti edeltäneen aloituksen, hänelle merkittiin syöttöpiste. Elikkä tossa nyt näkyy oikeastaan se, että mitä se tapahtui. Totta kai, se oli pelin avausosuma, mutta kuin tärkeä se loppujen lopuksi oli. Kun vastustaja tasotti 5 minuutin päästä sen pelin, ottelu ratkaistiin täysin vasta kolmannessa erässä, kun siihen lähettiin uutinen Domista myöhässä, elikkä Max Domilla kelpo NHL-debyytti. Tässä tulee taas vertaus. Löytyykö täältä? Kyllä. Täällä jotenkin on myöskin suomalainen mainittu tässä artikkelissa. Maxin isä Taidomi tunnettiin aikoinaan Teemu Selänteen suojelijana Jetsissä 90-luvulla. Elikkä jos joku triviaali tieto tämän pelaajan suomalaisista suhteista oli mitenkään löydettävissä, niin sehän tuonne laitettiin. Tässä puhutaan positiivisilla adjektiiveilla Domista. Kelpo NHL-debytti. Onnistui hienosti ensimmäisessä ottelussaan. Mutta silti jos te mietitte, että miten ne käsitteli esimerkiksi Donskoita, niin onko tää läheskään niin myötämielinen suhtautuminen, kun katsotaan se Domin maali, että millainen se oli verrattavissa siihen. Millainen se oli verrattuna siihen Donskoin persohjaukseen. Siis tämähän on ihan makuasia, mutta siis verrattuna siihen Donskoin maaliin, niin kelpo debyytti vai upea debyytti? Pulkkisella superilta, 2 maalia. Teemu Pulkkinen oli tehokas ja avitti 2 maalina Detroitin vierasvoittoon NHL lauantain kierroksella. Pulkkinen ampui 2 maalia, kun Detroit kaatoi Carolinan osumin 4-3. Pulkkinen iski osumansa 3. erän alussa 2 minuutin sisään. Molemmat osumat syntyivät lähietäisyydeltä Cam Wardin edestä.
Pulkkinen valittiin ottelun 3 parhaan pelaajan joukkoon. Elikkä tästä toi näkyy Ylen sivuilla maalintekijätilastoissa. Ja täällä yleisesti, siis jälleen tulee se yleinen fakta sanottu, että siis tämähän on ihan siis tarkoituksellisesti kaikki suomalaiset nostetaan sieltä esiin. Kuten tässäkin, kaikki suomalaisten tehomerkinnät värjätään vihreällä, muiden, no, ne on sitten sinisellä. Tuossa on esimerkiksi tuossa ylempänä merkatussa pelissä, siellä on tanskalainen Lars Eller tehnyt 2 maalia. Tanskalla on vaan noin 5/6 pelaajista, mitä Suomella on. Ja mitenköhän siitä otsikoitiin kenties Tanskassa? Sitä mä en tiedä, mutta tulee joskus miettineeksi semmosia, että miten siellä oikeasti suhtaudutaan näihin asioihin suhteessa tähän Suomen meininkiin. Tuosta pitää noista Pulkkisen maaleista ottaa kiinni. Tuossa kerrotaan, että Pulkkinen ampui 2 maalia. Ampui, taas lätkäjargonia tietysti. Mutta yleisemmin ampua tarkoittaa lätkässä ja lätkäjargonin suhteessa laukomista. Mutta toi Pulkkisen maalihan on ohjaus. Siinä ei oo mitään laukaisuliikettä. Lisäksi, kun tässä jälleen kerran screenshotti NHL-sivuilta, missä näkyy Pulkkinen 3 tähtenä, niin miten ei kukaan sitten huomannut sitä, että Pulkkinen otti siinä pelissä 6 jäähyminuuttia 2+2 korkeasta mailasta tuolla lopussa. Mutta nähtävästi toimittajien mielestä ei ollut oleellista ilmoittaa tästä asiasta sitten näissä artikkeleissa itsessään. 12. lokakuuta siihen lähtiessä NHL:ssä Ottawa isännöi Montrealia. Elikkä MTVn tekstiteevellä on yleensä iltasin, myöhäisiltasin, tapana laittaa tonne tekstiteevän ihan etusivulle merkintä siitä, että NHL:ssä on pelejä seuraavana yönä. Se on aika jänskä, että näin ollen mitään ei ole vielä tapahtunut. Mutta joka tapauksessa seuraavaan aamuun tultaessa NHL-kaukalossa harvinainen sattuma. Ja tässä nyt tullaan siihen, että kummallisuudethan on medialle kiinnostavia. Aina jos otsikkoon saa jotain epätavallisuudesta ilmaisevaa, niin se vetää lukijoita. Ootte ihan varmana klikannut joskus linkkiä, missä esiintyy, että jossain tapahtui joku harvinainen sattuma. Mutta tässä tapauksessa kyse ei ollut mistään yliluonnollisesta, kun tuossa kerrotaan se syy sille tuossa artikkelin jälleen loppupuolella. Elikkä joukkueiden maalivahdeista tuli 48-vuoteen ensimmäinen kaksikko, joka debytoi NHL:ssä aloittavina maalivahteina samassa ottelussa. Kuinka kiinnostavaa tää oli? Sen lisäksi tää on ensimmäinen artikkeli, mitä nähdään täällä, missä ei mainita yhtään suomalaista. Mut tossa heti ekassa kappaleessa mainitaan NHL-kierroksen ainoassa ottelussa. Ei ollut parempia uutisia tarjolla. Kukaan suomalainen ei pelannut. 13. lokakuuta. Ylellä. Ristolainen ja Vatanen maalinteossa. 3. Ristolainen tykitti 1-tähdeksi. Jahas, ei tossa nyt sinänsä mitään sen ihmeellisempää. Mietin vaan, että myöskin Vatanen valittiin pelin 1-tähdeksi. Tässä oli tehty selkeä valinta. Vatasen maalitili auki NHL:ssä. Etsitään täältä hieman lätkäjargonia. Osua. Tehdä maali. Kova laukaus. Ja nyt jatketaan syvällisemmin näillä kehuilla. Täällä on esimerkiksi nyt ensinnäkin tässä Donskoista. Ja tästä kun saatiin lausunto Joe Pavelskilta, elikkä hänen joukkuetoveriltaan, mitä positiivisia adjekteja hänen suomennetusta sitaatistaan löydetään. Soveltunut nopeasti. Hyvät kädet. Uskaltaa pitää kiekkoa. Ja tästä johtopäätöksenä toimittajan mielestä Joe Pavelski on erittäin tyytyväinen. Siis mitä enemmän korostuksia, niin sitä parempihan se on. 14. lokakuuta. Tässä kyseessä ei ollut kuitenkaan ainoa suomalaispelaajien kehu, vaan kehuja sai myös Kari Lehtonen. Ja tästä voidaan ihan kelata taaksepäin, niin eiköhän siellä ollut melkein samanlainen otsikko. Sai kehuja aikaisemmin videolla. Ensimmäinen NHL-peli sujui hyvin. Jason Spezza teki 3-2 voittoosuman sen jälkeen, kun Lehtonen oli torjunut läpiajon, eli ottelun jälkeen Spezzan haastattelusta oli napattu 2 suomalaisille kiinnostavaa lausahdusta.
Se oli todella iso torjunta. Se oli pelin käännekohta. Spezza kehui. Elikkäs, tää on hyvin tyypillistä. Kari Lehtosta siis ei edes valittu tuon ottelun kolmen parhaan pelaajan joukkoon. Ja maalivahtihan on joukkueelleen se tärkein pelaaja. Hän on kentällä koko pelin. On harvinaista, että maalivahtien pelaamista ei puitaisi minkä tahansa pelin jälkeen. Tarkoitan tällä sitä, että tässäkin Spetsan kommentti esimerkkinä, että ei ole kovin vaikeeta löytää näitä sitaatteja, ja sen jälkeen lisätä heidän sitaattinsa vaikkapa uutisotsikoihin, maalivahdin totaalista lyttäämistä näkee erittäin harvoin. Varsinkin, jos se tulee pelissä mukana olleelta henkilöltä, kuten pelaajalta tai valmentajalta, koska vaikka maalivahti pelaisi huonosti, niin eihän silloin olisi mitään järkeä häivyttää tämän itseluottamusta jälkikäteen yhtään enempää. Ja silloin kun näin erittäin harvoin ja typerien tahojen toimesta käy, niin ne nousevat otsikoihin aivan varmasti. Kuten kävi tuossa lokakuun alussa Venäjän, no ei sitä nyt voi sanoa Venäjän, no sitä on, se on kuitenkin Venäjän jääkiekkoliigaksi yleensä nimitty KHL, jossa silloinen SKA Pietarin päävalmentaja Andrei Nazarov syytti joukkueensa suomalaismaalivahtia Mikko Koskista julkisesti joukkueidensa tappiosta. Tätä pöyristeltiin suomalaismediassa, tällaista toimintaa, ja toimittajakin itse oikeastaan sanoo tässä sen, että mitä mäkin tässä nyt äsken sanoin, ja tämähän johti lopulta siihen, että tämä Nazarov sai lopulta potkut myöskin. En tiedä, että kuinka suuri vaikutus just tällä oli siihen, mutta tästäkin ihan suomalaiset sanoo, kun mä muistan kattoneeni vaikka jotain lätkästudioja, missä puhuttiin tästä asiasta, niin siellä sanottiin, että se oli aivan käsittämätöntä toimintaa, että olisi pahin mahdollinen virhe tehdä oman joukkueen maalivahdista julkisesti syntipukki. Vielä toinenkin juttu tuli tuossa 14. päivä, ja se oli tällainen, että kun McDavidille NHL-uran avausmaali. Ja noista nimistä nyt ei tarvi niin välittää, mutta siis tällä tarkoitetaan sitä, että milloin se uutiskynnys on niin korkea, että voidaan julkaista tämmönen avausmaalijuttu välittömästi semmosesta äijästä, joka ei ole suomalainen ja jutussa jopa ei ole mainittu edes yhtään suomalaista. Elikkä NHL-uutiset, joissa ei edes mainita yhtäkään suomalaista, ovat harvinaisia. Tämän kynnyksen ylittävät vain positiivisessa mielessä liigan kärkeen kuuluvat pelaajat. Niin kutsutut supertähdet, tai sitten esimerkiksi suomalaisten mielenkiinnon kohteena olevat pelaajat, kuten Jaromir Jagr, josta jatkossa näette vielä paljon yllättäviäkin mainintoja. 15. lokakuuta, ei varsinaisia juttuja. 16. lokakuuta, kolmosen sivuilla jälleen ylisanoja suomalaisista. Barkovilla huippupeli, Koivu ja Granlund liekeissä. Mutta sinne on myöskin noussut uutinen, jonka otsikossa ei ole suomalainen. NHL:n nuorimmalle avausmaali. Tää oli, silloin kun tää tuli ilmi, niin tää oli mun mielestä kyllä erittäin mielenkiintoista, että tämmönen tuli tässä näin. Hollantilainen Daniel Sprong pääsi tuulettavan NHL:n avausmaaliin. Tulokas kauttaan pelaava Sprong niittasi Pittsburgh Penguinsin 2-0 osuman Ottawa Senatorsin verkkoon. Matt Cullen tarjoili paikan Sprongille, jonka napakka rannelaukaus sujahti yläpesään. Sprong juhli riakkaasti ensimmäistä maaliaan Penguins-fanien edessä. On siis kauden nuorin pelaaja, mutta totta kai sieltä löytyy suomalaisvertaus. Mikko Rantanen on liigan neljänneksi nuorin kiekkoilija. No, tulipa sekin sitten tiedetty. Ja mä mietinkin tämän Sprongin suhteen, että oliko tällä kertaa MTV:n tyypit ehtineet kaivaa ja sen tiedon, milloin viimeksi Alankomaalainen teki NHL, koska mä menin sen katsomaan saman tien. Ja niitä on todella vähän ollut, ja kyllähän ne sen löysi myöskin täältä. Edellisen kerran hollantilaisosuma nähtiin Taalaliigassa yli 30 vuotta sitten, jolloin Adrian Kea osui. Elikkä teki maalin, osui jälleen. Ja lopussa vielä maininta kyseisessä ottelussa pelanneesta suomalaisesta, ihan vaan näin kaikkien yleissääntöjen nimissä, kaipa sitten. 17. lokakuuta. Kolmosen sivu 240.
Leo Komarov kyykytti Kolumbusta 247. Tässä verrataan, että selkeästi otsikossa yksi pelaaja olisi kyykyttänyt, tiedä sitten, mitä toi on vähän lätkätermeillä mun mielestä vähän harvemmin käytetty, mutta yksin tämä meidän urhoollinen suomalainen siis hoiteli koko vastapuolen joukkueen. Jos suomalaiset ovat tehoilla, mutta silti häviävät, siitäkin ehdottomasti otsikon arvoinen juttu. Ja sitten, toi 243 on tietysti riippuen sitten aina kyseisen päivän tarjonnasta, niin sehän on tuolla aina tuolla kärjessä, niin sanotusti noiden juttujen kärjessä, ja siellä on nyt tällä kertaa mainittuna Selänne Hämillään Ducksin otteista. Ja miksi tämä Selänne on täällä nyt sitten? Tota juttua en ottanut, koska siinä olisi ollut vain yksi haastattelu, mutta joka tapauksessa Teemu, aina kun Teemu sanoo jotain, niin se on yllättävää, kun media on siellä paikalla heti vesikielellä. Hän on muotoutunut mediassa semmoiseksi varsinaiseksi auktoriteetiksi ja häntä koskevia juttuja, niin sen takia, koska hän on sen luokan, vaikka onkin entinen urheilija, niin on silti megaluokan julkkiksen asemassa täällä Suomessa. Ja tää auktoriteetiksi tuleminenhan on sitten ollut ihan tahatonta. Kuitenkin NHL:ssähän se vaan lätkää pelasi, mutta siis kuitenkin. Tietysti medialle selkeästi erittäin käyttökelpoinen valttikortti aina silloin tällöin, kun sattuu suunsa jonkun paikalla ollessa avaamaan. 18. lokakuuta. Täällä on mainittu Montrealin seurahistoriasta, ja tässä artikkelissa jälleen kerran ei ole yhtään suomalaisia mainittu. Ottelustakin täällä on peräti 4 ulkomaalaisen äijän nimet tuolla ihan artikkelin lopussa. Tää on siis uutinen ilman suomalaismainintaa oikeastaan vain siksi, että Montrealissa ei pelaa ketään suomalaisia. Mutta tää nähtävästi silti ylitti uutiskynnyksen. MTVn etusivulla Barkov hyötyi uudesta säännöstä. Ja tässä nyt tulee sitten se, että kun suomalainen hyötyy uudesta säännöstä, niin siitä kerrotaan. Ja tässä jutussa vielä selitetään se päälle, että mitä se oikeastaan tarkoittaa. Ja vaikkakin sitä sääntöä oli jo ehditty hyödyntää useaan otteeseen. Mutta ensimmäinen uutinen, missä kerrotaan sen hyödyntämisestä, liittyy yllättäen siihen, kun suomalainen oli tehnyt tällaisen kyseenalaisen maalin. Katsotaan tätä hiukka tarkemmin, koska mulla tästä video on täällä. Elikkä mitä tapahtui? Alexander Barkov laukoi Floridan johtoon NHL-ottelun toisessa erässä. Erotuomari hylkäsi aluksi Barkovin osuman, koska Florida-pelaajan katsottiin häirinneen Kari Lehtosta, elikkä toisen joukkueen maalivahtia, hieman ennen kuin kiekko meni maaliin. Panthersin valmentaja oli kuitenkin toista mieltä tuomareiden kanssa ja päätti haastaa tuomion hyödyntäen uutta sääntöä. Videotarkastelun jälkeen Barkovin maali sai hyväksynnän. After video review, the call on the ice has been reversed. We have a good goal. Yes. Toinen juttu. Tyypillinen esimerkki suomalaisesta otsikossa. Rinne seurasi sivusta voittopelin. Elikkä Rinne ei edes pelannut, ja silti hän on otsikon pääaiheena, joka käytännössä kuitenkin käsittelee NHL-ottelun tapahtumia. Nashville nujersi ottavan 4-3 voittomaalikisan päätteeksi. Ihan perushommeli. Mutta silti, ottelun ainoa suomalainen, joka edes nähtiin missään päin kaukaloa luukkuvahdin paikalla, on otsikon pääaiheen. 19. lokakuuta. Ensimmäistä kertaa tämän seurannan aikana Ylellä ja MTVllä on samat, täysin sama NHL-pääotsikko. Korpikoski ratkaisi jatkoajalla. Synkronoidaan kuva. Mainion esityön Korpikosken osumaan teki puolustaja Andre Sekera, joka riisti kiekon Canucks-kapteeni Henrik Sediniltä ja lähti välittömästi viemään kiekkoa ylöspäin. Suomalainen polki läpiajoon ja laittoi kiekon sisään Ryan Millerin jalkojen välistä. Täällä oli kolmosella samanlainen artikkeli, mutta sillä oli toinenkin sivu, ja yllättäen jälleen siellä artikkelin loppupuolella oli valmentajan sitaatti, jossa sanotaan, että hän ei ole täydellinen, mutta hän yrittää pelata oikealla tavalla koko ajan. Hienoa, että hän sai palkinnon tänään.
kertoo ylipäätänsäkin jotain siitä, että ehkä tämä nyt ei ole niin ihan tavallista kyseiselle suomalaispelaajalle. Ja kyseisen artikkelin otsikko oli kolmosella valmentaja ylisti Korpikoski. Toinen otsikko tietysti kyseiseltä päivältä oli Lehterä Tarasenko heti pahan teossa. Mitä tämä nyt sitten käytännössä tarkoitti oli, että Lehterän pisteputki sai jatkoa. Ja millä perustein tämä Lehterä Tarasenko parivaljakko oli muodostettu? Loukkaantumisesta hyötyminen. Mitäs väärää siinä on? Varmaan kieli jotain, kun Paul Stastny ei ole kauhean suomalaisperäinen nimi. Mutta siis, täältä kun tarkemmin ottaen katsotaan jälleen viimeisestä kappaleesta, oli nostettu ykköskenttään Paul Stastnyn loukkaantumisen takia. Ja täällä kerrotaan, että Lehterä oli sunnuntaina mukana Vladimir Tarasenkon 1-0 maalissa. Siinä meni sinne maalin eteen, ja tässä kohtaa tuota maalia kuvailessa voisi hyvin paljon sortua joihinkin tiettyihin lätkäjargoneihin, mutta mennään sen sijaan eteenpäin. 20. lokakuuta. Tästä tuli yksittäinen semmonen iso juttu, mikä oikeastaan löytyi tältä koko seurannan ajalta. Raanta aloitti kauden 0-pelillä. Ja jälleen, kun mä puhuin aikaisemmin siitä, että jos on kyseessä jotain eriskummallista, niin jutun arvo nousee välittömästi. Ja tässä oli niitä monta, ja sen takia siis mä muistan tän aamulla 9 aikaan suunnilleen, kun on tuolla kuvaamataidon tunnilla ja siellä on radio soimassa. Se taisi olla radioaalto. Tässä nyt ei ole mitään tuotesijoittelua, mutta se oli ihan sattumalta siellä päällä. Niin ne puhu tästä Raanasta ja oikeastaan aika lailla sen takia niistä kummallisuuksista, mitä tähän liittyy. Niitä oli oikeastaan 2. Raanalle 0-peli muumimaskissa. Raumalaisen erikoisuus oli maski, johon oli maalattu muumien kuvia. Ja sitten toinen, eli edellisestä kerrasta, kun Rangers maalivahti pystyi 0-peliin avausottelussaan, seurassa oli ehtinyt vierähtää rapeat 58 vuotta. Ja tätä ne siellä studiossa ihmetteli. Vielä yhden jännän jutun bongasin tuolta päivältä. Mitä tuolla tarkoittaa, kun tuolla on piste ja kysymysmerkki tuon jutun lopussa? 21. lokakuuta. Vaikka täällä kolmosen sivulla onkin tossa NHL-uutinen 246, heti sivulla 100, niin täältä huomataan myös erilainen ulottuvuus, mistä mä mainitsin tossa selänteen kohdalla. Mutta siellä on Esa Tikkanen. Tiki! Suomessahan entisetkin lätkäpelaajat ovat julkkiksia, ja viihdeuutiset ovat tottuneet kyllästelemään heillä täällä Suomen oloissa. Entinen NHL-jääkiekkoilija on laittunut huimasti. Alussa söin vain 400 kilokaloria päivässä, silloin painoakin lähti paljon, Tikkanen kertoo MTV:lle. Muodonmuutosta ovat ihmetelleet sekä lapset että puoliso. Avovaimo kommentoi, että uskomatonta, että sun maha on lähtenyt. Samoin poika kysyy yhtenä aamuna, että isi, missä sun maha on? Tiki kertoo. Joo. Sitten tuolla se niemi ykköstähtänä, mutta Crosby ryminällä tehotilastoa. Tätä mä meinasin niillä supertähdillä. Että tässäkin vain 3 pisteen ilta. Tuota nyt sattuu monella päivittäin tuolla. Tämä olikin hienoinen poikkeustapaus, kuten jutussa kirjoitetaan. Tässä se poikkeustapaus oli se, että tämä kyseinen supertähti Crosby oli tahkonut ensimmäiset 5 ottelua ilman tehopinnoja, mutta kotipelissä hän korjasi vahingon tyylillä. Sitten kun tässä oli tästä Niemestä tämä juttu, niin tämähän on taas maalivahtijuttu. Ei tässä ole uutta. Tää katos nopeutuu vähän loppua kohden nytten, kun uusia juttuja ei enää tuukkaan niin paljon kuin aikaisemmin. Joskus suomalaiset ei oo pelkkiä pelaajia, tai ees entisiä pelaajia. Ne voi olla myös seurajohdossa, niin kuin Columbus Blue Jacketsin tapauksessa. Toimitusjohtaja Jarmo Kekäläisellä riittää pohdittavaa, koska NHL-kausi on joukkueensa osalta lähtenyt liikenteeseen umpisurkeasti. Columbus oli sillä hetkellä liigan ainoa joukkue, jonka kauden pistetili oli edelleen avaamatta. Ja tänne on nostettu tilastofakta, koskaan aikaisemmin historiansa aikana Blue Jackets ei ole aloittanut kauttansa yhtä kehnosti. Columbushan ei ole ihan markkina-arvoltaan sieltä NHL-joukkueiden kiinnostavimmasta päästä,
Mutta kun sillä kerta on suomalainen toimitusjohtaja, niin yllättäen saatetaan saada hieman lisää otsikoita. Totta kai tuo putki oli jo aika pitkä, mutta semmosia on nähty aikaisemminkin. Toki, kun mennään seuraavaan aamuun, 22. lokakuuta, niin kolmosella onkin saman tien otsikoissa. Kekäläisen NHL-ryhmälle uusi luotsi. Elikkä herättiin valmentajan potkuihin. Valmentajien erottamiset yleensä näissä, niin ne saa kyllä otsikoita täällä urheilusivuilla, koska siis ihan lajista riippumatta, koska se kertoo jostakin kriisitilanteesta. Ja tässä tilanteessa päästiin kuitenkin nostamaan asiaa vielä paremmin esiin, koska juuri sattuneesta syystä suomalainen toimitusjohtaja suoritti tämän erottamisen. Tästä tullut uutinen oli kyllä sanalla sanoen kielenkäytöltään virallisin, mitä koko seurannan aikana vastaan tuli. Siis ei juuri häivähdystäkään retoriikasta tai mistään muusta vastaavasta. Tämmösen voisi laittaa ihan jonnekin ykkösaamun uutiseen. Huhhuh. Erittäin poikkeuksellista tämän koko seurannan aikana. Tässä on tullut nyt hyvin pelanneita maalivahteja aika paljon esille. Mutta entäs ne huonot? Nekin silloin tällöin nostetaan ulos sieltä. Raskin torjuntaprosentti vain 85,4. Elikkä joskus maalivahdit ei pelaa omalla tasollaan. Raskikin on kertaalleen valittu koko liigan parhaaksi maalivahdiksi. Niin silloin kun ei pelaa omalla tasollaan, niin mahdollisesta kritiikistä huolehtii vain ja ainoastaan media. Kuten tässä nähdään ja kuten tuli jo todettua sen Nazarovin ja SKA Pietarin vertauksen kanssa. Tässä on uusi näkökulma havainnollistettu. Ei sen enempää. Mutta sitten, täällä tuli vielä jotain pahempaakin. Mä oon nyt oikein alleviivannut. Tää on jatkoa sille Lehterä-jutulle, mikä tossa oli pari päivää sitten. St. Louis Plusin ykkössentteri Paul Stastny joutuu ainakin 5 viikon sairauslomalle jalan murtumisen vuoksi. Ei ois kivaa, sattuis sullekin sitten. Nyt kun Stastnyn sairausloman pituus on selvillä, Plusin ketjukoostumuksia yrittäneen vakiinnuttaa. On sanomattakin selvää, että Lehterälle maistuisi paikka 2 kovan maalintekijän välistä. Mehän nähtiin, että Lehterä oli jo pelannut siellä ykkösketjussa aiemminkin. Kuten tosta vielä sanottiinkin, että siellä on silloin tällöin ollut se Lehterä siellä. Ja siis tämähän on ihan vaan tästä, että siis kyllähän on sanomattakin selvää mulle, että ensi kertaa tuota lukiessa tuli semmoinen tunne, että voisi kaiken nationalismin nimissä toivoa Lehterälle niin hyvää onnistumista ykkösketjussa, että kun Stastny palaa, niin hänellä ei olisi enää sijaa siellä. Poloisen Stastnyn loukkaantumisesta ei tullut erillistä uutista. Ja sitten vielä. Rasmus Rissanen ei mahtunut kokoonpanoon. Suomalainen otsikossa, vaikka ei pelannut, tästä aiheesta on ollut aiemminkin. Muistutus vielä. Näitä nyt ei enää katsota jatkossa. 23. lokakuuta. Sinne lähdettiin kolmosen tietojen mukaan 8 ottelun voimin. Ja tämä kyseinen otsikko pysyy siellä, kun aamulla tarkastin asian uudestaan. Mutta Alexander Barkov loukkaantui. Verrattain eiliseen, suomalainen kun loukkaantuu, ehdottomasti oma uutinen. Tämäkin artikkeli on kyllä kirjoitettu hyvin asiallisesti just sen takia, että koitetaan olla silleen mahdollisimman sitä mieltä, että joo, tässä nyt sitten kävi näin, että joo, juttu alkaa kuin kunnon katastrofiuutinen. Todetaan kiertelemättä, mitä on tapahtunut ja miten loukkaantumisesta suomalaisten kohdalla, kun on kyse niin paikkateksti TV:n etusivulle on taattu. Barkovilla ikään kuin mentoriksi muodostunut suomalaisille hyvin tutuksi vuosien varrella tulleen tsekkiläisen Jaromir Jagrin kommenteilla levitetään aihetta täällä näin useamman otsikon alle. Ja nyt kun tässä tilanteessa, tässä loukkaantumistilanteessa ei ollut kaikki asiat ihan selvää, eikä jatkossa, että mitä tässä nyt oikein tapahtui, niin spekulointi on aika railakasta. Ja sitten kun siitä suomalaiskeskiöstä on päästy, niin MTV:llä oli jopa aikaa yllättää ja kertoa pelin muista tapahtumista, jopa kuvailevasti. Synkronoidaan uutinen kuvana kanssa. 3. erää oli pelattu vain 17 sekuntia, kun Patrick Kane sai kiekon vauhtiin. Pääsi läpi ja piti Florida-vahti Roberto Luongoa pilkkanaan. Kane on tehnyt 7 pelin huimat tehot 5+5. Ja Floridan Jussi Jokinen jäi pisteettä ja maalin miinukselle.
Rinne vakuuttavaan voittoon. Taas maalivahtijuttu. Näitä nyt piti tässä nyt vähän katsoa. Tässä ei nyt niinku ollut läheskään kaikkia, mutta pelin NS1-mies kuitenkin mainitaan vasta viimeisessä virkkeessä. Ykkösmies oli Nashvillen Ryan Ellis, joka teki tehot 1+2. Näin se menee. 25. lokakuuta. Siellä on maalintekijöitä pari kappaletta. Ja toinen niistä oli kuulemma upea maali. Teemu Pulkkisen toimesta. Jälleen koroste sanoja ja mitä mä sanoin tästä aikaisemminkin, että kaikilla on siitä omat käsityksensä. Toki voimme katsoa sen ja ottaa selvää samalla kun luen täältä. Pulkkisen kauden 4. maali syntyi komealla tavalla. Pulkkinen sai kiekon keskialueelle, pyörähti 2 Canucks-puolustajan välistä läpiajoon ja laukoi kiekon Ryan Millerin taakse. Montrealin alkukauden ennätyksistä oli mediassa juttua jo aiemminkin. Ja nyt sinne on saatu sitten suomalainen Leo Komarov jälleen lisäksi sinne, koska suomalainen sitten kerta pelasi tässä ottelussa. Ja Jaager ja Jokinen, Floridan ratkaisijat. Taas se Jaager on siellä. Tästä kyllä tulee selitys sitten myöhemminkin. Mutta sitten täältä. Columbus voitti vihdoin. Täällä oli samanlainen vastaava uutinen Ylellä. Kekäläisen Columbus vihdoin voittoon. Hyvin näillä on kyllä varmasti paljon eroa keskenään. Mutta siis MTV:llä oli poikkeuksellinen uutinen, joka koski Columbuksen kauden ensimmäistä voittoa pitkän tappioputken jälkeen. Ylellä tehtiin siis se, mitä olettaa saattoi, eli otsikossa mainittiin seuran suomalainen toimitusjohtaja Jarmo Kekäläinen. MTV ei näin tehnyt. Tosin oli hieman kummallista, kuinka paljon enemmän nimiä Ylen versio oli ahdettu. MTV-tekstissä vilisi 2, Boone Jenner ja Brandon Dubinsky. Ja Ylellä oli ne 2 ja siihen lisäksi vielä 3. Ryan Murray, John Tortorella plus sitten tietysti Jarmo Kekäläinen. Eli yhteensä 5. Yksi näistä aiheista oli myöskin vertailu Ylen ja Maikkarin tekstitvden välillä tietysti. Seuraavaan päivään. 26. lokakuuta. Oho, Raanta taas ykköstähdeksi. Urheiluotsikoita voi Ylellä tietysti olla myös toinenkin. Se on alaotsikolla tietysti merkattu. Tällöin oli superpesis ollut nähtävästi tärkeämpi. Nyt sentään. Hyvä vaan mun mielestä. Raanta jälleen maalivahti kehuja. Tossa on kuitenkin se kummallinen juttu, että toi ottelu ykköstähdeksi valinnan fontti on muutettu tässä kohtaa vihreästä keltaiseksi. Mutta sitten mun piti kyllä tulla tänne oikein alle viimaamaan taas vaihteeksi. Mikael Granlund syötti, Mikko Koivu laittoi kiekon verkkoon pienestä kulmasta. Katso video maalista alta. Muistaako sitä, kun video alkupuolella huomautin siitä, miten jotkut uutiset saatetaan kopioida suoraan nettisivuilta? Niin tässä on oletettavasti tapahtunut jotain samankaltaista. Tähän seuraavaan, tää oli mun mielestä jännä myös, että tähän seuraavaan oli sitten sentään pistetty nettiosoite sinne alle. Videotilanteesta yle.fi/urheilu. No, onhan se nyt parempi kuin tuo ilman mitään tuossa aiemmassa, mutta tähän on kuitenkin pitää ottaa vähän paremmin kiinni tähän itse juttuun. Elikkä, upea torjunta vai selvä maali? Tässä oltiin nähty kysymysmerkki otsikossa hiukkaa aikaisemminkin, mutta tässä tullaan jälleen tyypilliseen uutiskynnyksen ylittävään asiaan, jossa ei poikkeuksellisesti tarvita suomalaisten nimeä. Tuolla ei ole yhtään suomalaisten nimiä tuossa jutussa. Eli ristiriitaisuus on tässä se aiheena. Upea torjunta vai selvä maali? Arvasitte jo varmaan, että tässä saa katsoa ja ryhtyä välittömästi tuomariksi. Kuten medialle tyypillistä, arvasitte jo varmaan, että tässä saa katsoja ryhtyä välittömästi tuomariksi, kun luen täältä samalla. Superlupaus Connor McDavid sutti 4 sekuntia ennen päätössummeria kiekon kohti tyhjää Kingsmaalia. Jonathan Quick venytti kuitenkin upeasti räpylänsä kiekon tielle, eikä osumaa pitkien videotarkastusten jälkeen hyväksytty. Kuten medialle tyypillistä, tällä jutulla koetetaan nyt turhaa yllyttää ihmisiä esim. Siellä netin keskustelupalstalla olemaan eri mieltä tästä. Sillä säännöistä tietoisethan tietävät, että jos kiekkoa ei pystytä mistään tallenteesta näkemään kokonaan maaliviivan toisella puolella, niin maalia ei voida hyväksyä syntyneeksi. Syy sille, miksi sitä katseltiin niin pitkään nauhoilta, ei ollut se, oliko kiekko maalissa, koska oli lähes varmaa, että se oli.
videotuomarit vaan etsivät sitä kuvakulmaa, jossa sen olisi voinut todistaa olevan täysin maaliviivan toisella puolen. Eli selvä juttu näin loppujen lopuksi. Tästä oli kolmonen laittanut vielä myöhemmin oman otsikonsa aiheesta. Ja se oli muotoiltu, että vietiinkö Edmontonilta maali tuolla alimpana. MTV:llä oli kaiveltu jälleen lisää tilastofaktoja. Kolumbuksen synkin alku koko liigassa 70 vuoteen. Ja taas siis Maikkari tekee jutun siitä, kuinka kauan oli mistäkin. Samantapainen on nähty jo aiemminkin. Joten tää oli jälleen semmonen samanlainen muistutus kuin niiden maalivahtien kanssa. Elikkä erittäin tavallisia piirteitä näissä jutuissa. Sitten tänne tuli, että mikä oli se täsmälleen lähde. Spekulointi loppu Barkovin loukkaantumisen suhteen, kädessä murtuma. 27. lokakuuta. NHL. Anaheim jäi taas ilman maaleja. Ja kolmosella vastaava, Anaheim Ducks jäi jälleen nollille. Anaheimin alkukauden taaperus ei ota loppuakseen. Siinä on aika paljon semmoista hieman epäolennaista tilastofaktaa taas jälleen kerran. Mutta lopussa taas mainitaan Chicagon Teuvo Teräväinen ja Anaheimin Sami Vatanen jäivät ilman tehomerkintöjä. Elikkä peli päättyi 1-0 jatkoajalla. Chicagon sankari oli Jonathan Taves, joka tälläsi jatkoaikamaalin jo toisessa peräkkäisessä pelissä. Se toinenkin oli päättynyt 1-0. Elikkä näistä suomalaisista huolimatta, niin huomaa taas erään tsekkiläisen nimi siellä ensimmäisen sivun lopussa, mihin tätä oli verrattu. Oho, okei, nyt siis. Eiköhän me olla nähty tätä Jaageria täällä ihan riittävästi, että voisi avata tätä asiaa hieman, että mikä siinä Jaagerissa oikein on. No tietysti hän liittyy oleellisesti lähimuistissa oleviin MM-kisoihin. Jos keskiverto MM-kisakatsojalle viime keväältä jäi edes yksi ulkomaalaisen pelaajan nimi muistiin, niin se olisi ollut Jaagerin. Ihmisten on helpompi lukea näitä juttuja, kun niissä esiintyy tunnistettavissa olevia pelaajien nimiä. Tietysti kyseessä ei ollut ensimmäinen kerta, kun Jaager oli Suomea vastaan arvokisoissa maalin tehnyt tuolloin, mutta tässä tapauksessa luotetaan enemmän ihmisten lähimuistiin. Lisäksi ton Davesin suhteen, se toinen huomionarvoinen asia, jonka jopa MTV missasi tässä, oli se, että Jonathan Taves teki NHL-ennätyksen. Ensimmäistä kertaa liigan lähes 100-vuotisen historian aikana sama pelaaja teki jatkoajalla voittomaalin 1-0 voittoon päättyneissä peräkkäisissä otteluissa. No on sitä pahempiakin triviaalifaktoja nähty ihan tuolla tekstitv-sivullakin. 28. lokakuuta. Pakariselle maali Oilers paidassa, pitkät tilastot, siitä artikkeli, mutta Jaromir Jagr loukkaantui. Mitäs niistä loukkaantumisista? Tässä on näitä loukkaantumisia nähty ja lisää on tulossa, mutta eihän niitä nyt ole vielä 10 niin kuin esitetty tässä videolla. Mutta NHL on myös ihan niin kuin loukkaantumispelaajien lista. Eli tiedotetaan niistä äistä, jotka on loukkaantunut sillä hetkellä ja jotkut tekee niistä omat listansa. Ja mä katoin ja mä löysin sieltä sen jälkeen, kun tää seuranta oli päättynyt. Niin sillä listalla oli 35 nimeä. Joten selvästi uutiskynnys on tässä tapauksessa nyt, kuten havaitaan, niin se tiettyjen pelaajien taustat huomioon ottaen, niin liian kovaksihan se muodostuu siinä suhteessa. Eivät tänne loukkaantumisiin päässyt kuin nämä Jaager. Sitten tuossa aikaisemmin tuli tuo Tuomo Ruudun loukkaantumisen jalassa murtuma. Ja sitten taas tietysti ne absoluuttiset tähtipelaajat. Plus sitten jotkut Jaagerit, eli suomalaisille tutut ulkomaalaiset. Jatkuu 29. lokakuuta. Jälleen maalivahdit otsikoissa. Täällä toistuu näitä juttuja, alkaa pikkuhiljaa havaita, että näitä toistuu aika paljon täällä. Siitä yksi piste suomalaiselle. Mutta sitten taas lisää loukkaantumisia. Tää oli jälleen kerran todistus, niin sanotusti. Hillerin loukkaantuminen. Sveitsiläinen maalivahti Jonas Hiller loukkaantui tässä. Hyöty tulee suomalaisille jonkun toisen loukkaantumisesta. Ja heti uutisissa. Tästä on itse asiassa nyt klippikin nyt sitten vihdoin pelaajan loukkaantumisesta täällä
Hiller koki kovia kolmannen erän alkupuolella, kun Senators-hyökkääjä Bobby Ryan törmäsi Hilleriin. Flames-luotsi Bob Hartley kertoi, että Hillerillä on alavartalovamma. Tuloksena suomalainen maalivahti korvasi Hillerin. Otsikossa merkitty. Ei vain Hiller loukkaantui, vaan se, että myös Ortio tuli just nimenomaan sinne Hillerin tilalle. Kolmasella oli tästä rinteestä vähän taas tämmönen vähän enemmän korostetumpi otsikko. Jäätävässä vireessä. Vielä kun palaa tähän Jaagerilla loukkaantumiseen, niin täällä oli nyt rinnastettu vielä se suomalainen myöskin tähän otsikkoon. Eli ensin loukkaantui Barkov, nyt Jaager. Että tähän syntyi jokin yhteys nyt sitten nähän suomalaispelaajaan tähän Jaagerinkin loukkaantumisen kanssa. Mikäs siinä? 30. päivä oli... Alkaa ole pikkuhiljaa semmosia, mitä ollaan käyty läpi jo aika paljon täällä. Jutut vähenee huomattavasti. Päätös hyviä uutisia Jaagerista. Lehterä juonimassa erikoista osumaa. Tähän oli jännä, tässä ei loppujen lopuksi ollut mitään erikoista. Elikkä tässä oli se, että toisen joukkueen maalivahti tökkäsi kiekon päädystäkin monen kiekon omaan maaliin. Ja sitten se Lehterän maali, missä se oli juonimassa niin sanotusti, niin siinähän ei mitään ihmeellistä ainakaan tämän tekstin perusteella ollut. Että ne vaan pääs 2-0 vastaan jälleen Tarasenkon kanssa läpi ja sitten ne teki siitä. Oliko siinä sitten erikoista se, että se oli 2-0 vastaan ylivoimahyökkäys? Kaipa se oli sitten se erikoinen osuus siinä. Kolmasella oli paljon mielenkiintoisia otsikoita jälleen täällä. Penguins-mahdilla satumainen paluu. Ducks kyntää valmentajalle tukea. Teräväinen passitettiin katsomoon. Ja kun 31. päivään herätään, niin sulkumerkinnät, eli tarkoittaa syöttöpisteitä täällä. Ja siellä oli Koivu, Koivu ja Koivu. Ja yllättäen kolmosella olikin sitten otsikossa, että Koivu ennätyksellisessä vireessä ja toinen juuri sitä ottelua koskeva Koivu säkenöi Chicago kotivoitossa. Elikkä täällä on Koivuu sun muuta. Mut nyt siis ollaan jo sen verran pitkällä tässä, että nämä peruselementit, mitä tässä nyt Koivu nähtävästi säkenöi siellä, se on se numero 9, jos satutte huomaamaan jossain vaiheessa. Mutta nämä peruselementit, mitä näistä jutuista vaan mitenkään voi löytää, niin on käyty läpi. Mulla oli kuitenkin vielä sen viikon verran lisämateriaalia tässä hommassa, joten katsotaan sitten vaikka videoita tässä, jos näistä aiheista ei enää muuta saa irti, koska onhan tämä analyysi ollut jo aika kattava tässä. Jotenka kun saavutaan viimeiselle 8. päivälle tässä seurannassa, niin täältä on tätä videomateriaalia. Esimerkiksi näin ensinnäkin Jokiselle kauden 3. osuma. Florian Jussi Jokisen maaliton jakso päättyi. Jokinen pääsi maalintekoon Floridan terävän vastahyökkäyksen päätteeksi. Jokinen kiitteli Dave Bolandin hänelle tarjoavaa maukasta syöttöä. Kolmosellahan oli otsikko tästä, että Jokinen iski taidokkaan osuman. Jahas. Ja Ylellä oli täällä artikkelin loppupäässä sitten, että mihin se peli sitten ratkaisi lopulta venäläisen Evgeni Kuznetsovin jatkoaika maaliin. Pieni vertaus vaikkapa siihen Jokisen maaliin tästä. Heti seuraavaan päivään Sami Vatanen kovassa vireessä valittiin ottelun 3. tähdeksi. Ja otsikossa jälleen nyt ei ole ehkä ihan vaan lätkäfraaseja, vaan nämä on kuluneita termejä myöskin muualtakin. Apinat ropisivat Sami Vatasen selästä. 8 ottelun pisteetön putki. Oli joukkueensa parhaimmistoa. Miten tämä sitten tapahtui? Clayton Stoner ja Chris Stewart pelasivat kiekon siniviivalle Vataselle, joka laukoi tulisen lyöntilaukauksen varmasti ohi Predators-vahti Carter Huttonin. Vain 12 sekuntia myöhemmin Vatanen keräsi kauden ensimmäisen syöttöpisteen Andrew Coglianon 3-0 voittomaaliin. 3. marraskuuta Ylen pääsivulla Teräväinen teki voittoosuman. Mutta täältä löytyy yksi tämmönen uusi mielenkiintoinen näkökulma vielä tähän hommaan, mitä ei vielä oltu nähty. Se löytyy 3. sivuilta. Tämmönen juttu kuin
Vancouverin Virtaselle avausmaali. Suomalaistaustainen Jake Virtanen pääsi tuulettamaan NHL-uransa ensimmäistä maaliaan varhain tiistai-aamuna Suomen aikaa. Päätöserässä 19-vuotias Virtanen rynnisti pitkin oikeaa kaistaa nopeaan vastahyökkäykseen, ajoi röyhkeästi maalille ja nosti rystyllä Vancouver Canucksin 3-1 johtoon ottelussa. Ja näin ollen. Virtanen valittiin ottelun ykköstähdeksi. Ja lopussa Jake Virtasen isä Rainer Virtanen varttui Suomessa. Elikkä näin otettiin otsikoihin. Ei vain ne pelkästään suomalaiset, ei vaan ne pelkästään supertähdet, jotka oli kaudella tehnyt ne ensimmäiset maalinsa, vaan riittää, että ollaan suomalaistaustaisia. Niin otsikoihin pääsee. Eikä tuona kyseisenä päivänä ollut edes alitarjontaa uutisesta. Uusia otsikoita oli vaikka kuinka paljon. Tietysti jälleen Komarovin, kun aiemmin muistatte, oli käytetty sitä kyykytti-verbiä, niin tällä kertaa se vaihdettiin tylytti-muotoon. Tästä tulee tämä, mitä mä aikaisemminkin sanoin, että kun nämä toimittajat tekee näitä juttuja joka päivä tästä aika lailla melkein samojen aiheiden parissa, niin sitä väkisinkin yrittää omaa mielikuvituksen virikkeitä ylläpitäen, niin ottaa ne ilmaisukeinot sieltä mahdollisimman laajasta sanavarastosta. Ja toimittajalla sitä on yleensä aika paljon, mutta kuten mä sanoin aikaisemminkin, niin se keskittyy yleensä niiden, vaan niiden tiettyjen jargon sanojen ympärille. 4. marraskuuta. Tässä on niinku käytännössä yksi viimeisimmistä klipeistä jo pikkuhiljaa. Jokipakalle NHL-uran avausmaali. Siellä se näkyy. Tällaisissa joku Seguin, Tyler Seguin teki 3 maalia siinä pelissä. Ja kuten täältä voidaan huomata, että kuinka paljon maalit meni nyt sitten tässä yhdessä sivussa, mitä näkyy, niin ruotsalaisille. Siellä on Eriksson, Lindberg ja Johansson. 4-1. Myöskin kolmosella oli pääotsikkona tässä tämä Jokipakka laukoi NHL-avausmaalinsa. Suomalaispuolustajan odotus päättyi uran 62. NHL-ottelussa. Jokipakka tulitti Dallasin 3-2 maalin Boston Bruinsin suomalaisvahdin Tuukka Raskin selän taakse toisen erän lopussa. Ja vasta kun tällä kyseisellä sivulla mennään hieman alemmas, niin löydetään se Tyler Seguinin nimi, joka yllätti Raskin 3. Tämän kyseisen pelin seurauksena, kun se oli just Bostonia vastaan ja Tuukka Raskia vastaan, niin MTV otti pääotsikoksiin Boston vahti Rask ruoski itseään. Mä en tiedä, kuinka hyvin toi sopii tonne teksti-TVn pääsivulle, mutta jälleen, kyllähän tosta nyt tietysti kaikki ymmärtää, että mitä se oikeasti tarkoittaa vertauskuvallisesti, elikkä sitä, että vähän tuli itseäänkin kritisoitua tuossa. Kuitenkin toi 4. marraskuuta, kun MTV sai sitten tämän ihan koko pakettinsa selville täältä, niin täällä oli yllättävän paljon loukkaantumisia. Käytännössä kuin loukkaantumiskimara. NHL supertulokas pitkään sivussa. Boston hyökkääjälle vakava vamma. Ja sen lisäksi Ylellä oli vielä, että Kopitarin ilta päättyi pääiskuun. Jotenka McDavid sivuun pitkäksi aikaa. Edmonton Oilersin superlupaus ja viime kesän ykkösvaraus ajautui kaukalon päätyyn noustuaan komean yksilösuorituksen jälkeen Philadelphia Flyersin maalille. Ottelun jälkeen Oilersin päävalmentaja Todd McLennan kertoi, että vaiva pitää McDavidin sivussa pitkään. Sportsnetin mukaan Connor McDavidillä murtui solisluu tilanteessa ja toipuminen kestää parhaassakin tapauksessa 2 kuukautta. Sen jälkeen, tää nyt alkaa pikkuhiljaa näyttää vähän itselläkin semmoisella, että ottaa kyllä vähän, että kun kattelee näitä klippejä tässä. Boston Bruinsin hyökkääjä Chris Kelly joutuu 6-8 kuukauden sairauslomalle reisiluun murtuman vuoksi. Kelly loukkaantui NHL-ottelun avauserässä, kun hänen jalkansa vääntyi pahan näköisesti. Hänet leikataan keskiviikkona. Toi on kyllä, kun kattelee tossa, että miten tuo jalka vääntyy, niin kyllä tossa tulee vähän kylmiä väreitä pikkuhiljaa. Ja vielä kun yksi loukkaantuminen löydettiin täältä, Kopitarinilta päättyi pääiskuun. Joukkueen kannalta huolestuttavaa oli ykkössentteri Anze Kopitarin loukkaantuminen.
Ryan Reeves tarjoili slovenialaisille kyynärpäätään, toisessa erässä ja Kopitar putosi jäänpintaan. Seuran mukana kärsi ylävartalo vammasta eikä palannut jäälle. Tuossa nyt on taas sanottu, että tarjoili kyynärpäätään, niin on tuo nyt vähän ehkä enemmän tai vähemmän sitä kyseenalaista lätkäjargonia tuossa paikassa. Mutta siis kun tässä kyseessä on Anze Kopitar, slovenialainen, Slovenian ainoa NHL-pelaaja, vielä ihan oman joukkueensa ykkössentteri ja supertähtipelaaja, niin mä voin miettiä, että millaisen, mä puhuin siinä videon alussa siitä kollektiivisesta vihasta, niin mikä kollektiivinen viha tällä hetkellä slovenialaisilla jääkiekkofaneilla on nyt Ryan Reevesia kohtaan. 5. marraskuuta, vielä pari päivää oli jäljellä ja vielä tämmönen pieni juttu paljastui vielä. Oikeastaan tää liittyy näihin MTVn vanhoihin tilastojuttuihin. Mutta kun suomalainen löydetään, että se on kärjessä tai lähellä kärkeä jossain missä tahansa NHL-tilastosta, niin kolmonen kyllä aika varmasti tekee siitä jonkun jutun. Tässä oli kaksi juttua sattunut. Tässä 5. marraskuuta oli just se ajankohtainen Kemppainen vahva riistotilastossa. Hän on tilastossa koko liigan 7. paras pelaaja tällä osa-alueella. Oli silloin siis. Okei. Sen lisäksi oli tämmönen juttu tästä Leo Komarovista, joka oli taklaustilastossa toisena. Tässä on semmonen juttu, että näitä pääjuttuja, että mitä Yle esimerkiksi, ja sitten taas tietysti mitä yleensä arvostetaan näissä, eli pisteet, maalit tai syöttöpisteet. Niitä arvostetaan näissä jutuissa aika paljon ja ne on keskiössä. Jäi ilman tehopisteitä, teki tehopisteitä. Niin muistakaa tietysti tässä se, että Jari Kurrin ja Teemu Selänteen lisäksi suomalainen kenttäpelaaja ei ole ikinä voittanut näitä tilastoja. Hekin vain maalitilastoja. Elikkä kokonaispisteitä tai syöttötilastoja, niin ei kukaan suomalainen ole ikinä saavuttanut näissä jutuissa voittoja. Mutta onhan meillä nämä muut statistiikat. Kuitenkin tältä 5. päivältä tuli tämmönen yksi olennainen juttu, millä pikkuhiljaa aletaan kiteyttää tätä videota kasaan. Tasoitusajassa 59-54 Ducks voitti. Ja mitä tässä siis tapahtui? Kuvitelkaa ensin mielessäne. Florida oli erittäin lähellä voittoa, sillä Ducks teki 2-2 tasoituksen vain 6 sekuntia ennen kolmannen erän loppua. Tasoituksen iskenyt supertähti Corey Perry pääsi juhlimaan kauden ensimmäistä maaliaan. Kuivan kauden päättyminen näkyi Perryn tuuletuksessa, joka oli kirjaimellisesti vapautunut. Tässä kuvailtiin sitä kirjaimellisesti vapautuneena. Kolmonen sen sijaan kuvaili, että Perry tuuletti riehakkaasti kauden ensimmäistä osumaansa tuossa toisen kappaleen lopussa. Nyt siis riehakkaasti. Perry itse oli antanut sitten nähtävästi haastattelun. Yle Urheilu tapasi Perryn välittömästi Anaheimin ja Floridan pelin tauottua. Mutta mitä sitten oikeasti tapahtui? Maalintekijä on helppo huomata. Että vaikka kaiken näköistä voi kirjoittaa, kuva kertoo tässä tapauksessa niin paljon. Toisiksi viimeinen juttu. 5. marraskuuta. Kane ei saa raiskaussyytettä. Tää on osa tätä ympyrän sulkeutumista tässä kohtaa, että elokuun alusta lähtien oli spekuloitu tästä Chicagon supertähti Patrick Kanein mahdollisesta raiskaamista koskevasta tutkinnasta. Tuossa oli ne yleistiön, mitä siitä oli, koska edellinen uutinenhan tästä Kaneista ja tästä tapauksesta oli tullut aika pitkän ajan takaa, koska tässä oli ehditty käsittelemään, että mitäs oikeutta ja miten oikeudessa ja sitten, että miten tämä homma sitten sovittiin. Mutta lopulta kävi niin, että syytteet raukes. Tämä oli omalta osaltaan semmoinen ympyrän sulkeutuminen tässä. Elokuun alusta lähtien, eli tuossa meni 3 kuukautta, kun puitiin semmoista juttua, mikä ei loppujen lopuksi ikinä edes päätynyt syytteeseen. Tämä on tätä nykypäivän byrokratiaa. Kane on pelannut kohusta huolimatta, ja hän on Chicagon paras pistemies kauden alun peleissä. Ei siitä sen enempää. Mun piti tää seuranta päättää tähän 5. päivään, mutta 6. päivän aamuna mä vielä katoin, että mikä tän homma niinku oikeesti vetäis vielä yhteen. No siinähän se tuli.
6. päivä aamulla kello 7.48.27 huomasin, että maalitilastoihin oli ottelusta, joka ei siinä vaiheessa ollut vielä edes päättynyt. Ilmestynyt tuttu nimi. Videon ihan sieltä alusta, kun tää aloitettiin. Joonas Donskoin tekevä maali. Ja tällä välillä, tällä kuukauden aikajaksolla, Donskoi teki siis vain ne 2 maalia. Ensimmäinen juttu, mitä katsottiin, ja sitten nyt. Siinä siis loppujen lopuksi meni noin pitkä aika, että teki seuraava maalis. Toki ei sitä voi mennä kiertelemään, Donskoi oli lyhyen aikaa siinä loukkaantuneenakin. Mutta silti upea startti toiseen maaliin meni sitten oma aikansa. Tää sulki aika vahvasti sitten tää koko seurannan, mut näin loppujen lopuksi niin voidaan vaan hieman sitten tän jälkeen enää vedellä tätä hommaa yhteen. Tossa tuli niin paljon noita pointteja tossa matkan varrella, ja tää oli ihan liian ylilaaja, ylimittainen, ylimitoitettu kaiken kaikkiaan. Mutta jotkut tämän videon katsojista tietää, jotka vielä on jaksanut olla täällä paikalla, sen, että tää ei ole mitenkään poikkeuksellista mun suhteen. Ja ihan kun tässä viimeisinä sanoina pikkuhiljaa, just sen takia, että kun sitä oli niin paljon, niin semmonen yhteenveto tuntuu aika hirvittävältä. Raakaversion nauhoitus tämän kommentoinnin suhteen on tällä hetkellä 2 tuntia 13 minuuttia. Joihinkin tämän videon viesti saattaa kolahtaa vähän kovemmin kuin toisille, mutta ei siinä mitään. Noi klipithän oli just sitä varten, että niihin kyllä kolahtaa itse asiassa melkein kaikki, ketä tämän videon katsoo, mutta toivottavasti edes jotain tämän suomalaisen nykypäivän median hommista tässä oppi. Edes joku, tässä oli just se kyseessä ilmentää sitä, että miten valtavasti just ne MM-kisat, jonka turnaus, joka tasohan on aika, en mä voi suoraan sanoa, että se olisi jotenkin heikko. Sanotaan, että se on vaikka vaihteleva. Siis se vaihtelee hyvin paljon vuodesta toiseen. Joinakin vuosina se on parhaiden joukkojen osalta vaikka kuin hyvä ollut tossa. Mutta se on vaihdellut aika paljon vuosien mittaan. MM-kisoissa Suomi on niittänyt menestystä. Siis ei nyt aina niiden voittojen muodossa, mutta mitaleita on kuitenkin tullut aika paljon viimeisen 25 vuoden aikana. Mutta tässä onkin se, että kun NHL:ssä, missä tää koko homma keskittyi siihen NHL:ään, niin siellä hän pelaa lähes kaikki maailman parhaista pelaajista, jotka silloin on siinä pelikunnossa. Ja se, että miten suomalaiset tosiasiassa pärjää siellä, niin se on ihan erilainen tarina kuin se, miten saatetaan MM-kisoissa pärjätä joukkueena. Tai muissa arvoturnauksissa, tai ihan vaan muuten vaan maaotteluissa, ihan yksittäisissä peleissäkin. Mutta ydinjuttunahan tässä on se, että media hyödyntää sitä jatkuvasti. Sitä, miten helposti jääkiekolla pystyy tuottamaan. Ylellä on oikeudet tälle vuodelle nuorten MM-kisoihin, naisten MM-kisoihin sekä muihin satunnaisiin otteluihin, maaotteluihin, niin kuin esimerkiksi oli tuossa tuo Karjala-turnaus. Kuten taas sitten MTV:llä on oikeudet MM-kisoihin. Kummallakin on oikeudet omiin Suomen maajoukkojen matseihin lätkässä. Ja se tarkoittaa sitä, että miksi he eivät jatkaisi näiden kyseisten lajien promoamista niin sanotusti ihan heidän omilla medialähteillä nettisivuillaan tai näillä muutenkin näin. Peruspointi tuosta saa kiinni, että kyllähän se edes auttaa, kun näistä hommista infotaan etukäteen, että näitä asioita pidetään pinnalla. Kyllä se näin lopulta kytkeytyy sitten siihen omiin katsojalukuihin. Asialla on paljon siitä kiinnostuneita. Ja jos asiasta ei julkaista esimerkiksi uutisia, niin on suurempi todennäköisyys aina sille, että tämän kyseisen henkilön kiinnostus voi lakata. Ja suomalaiset urheilijat, ne kiinnostavat aina. Laajassa mittakaavassa. Tämä koko video oli kuin yleinen totuus asiasta. Mutta se, mitä vaati, että sen pystyi täysin pukemaan sanoiksi ja analysoimaan, oli sitten ihan erilainen tarina. Ja se oli aika pitkä tarina. Tän olisi varmasti voinut tehdä yksinkertaisemminkin.
jotkut vaan nyt saattaa innostua, niin kuin minä. Tällä hetkellä kello lyö puolen yön. Taidanpa jättää tän tähän. Näkemin ihan vaan huvikseen tältä erää. Ja tää oli tutkimus suomalaisen lätkämedian yksipuolisuudesta ja valikoivuudesta, jossa ei oikeastaan saavutettu loppujen lopuksi mitään uutta tietoa, mutta silti tää oli loppujen lopuksi minun tekijänkin mielestä erittäin hyödyllistä loppujen lopuksi tehdä. Joten pysykää kriittisinä aina näitten juttujen suhteen. Thank you.